miekkojen ihmeelliseen maailmaan. Mä oon tosiaan Jukka Salmi ja tänään katsotaan vähän se eurooppalaisia miekkoja ja vähän vanhempia miekkoja, valomiekkoja. Ja mä oon harrastanut historiallista miekkailua nyt semmoisen 10 vuotta ja opettanut vähän vähemmän, pari vuotta vähemmän. Ja ihan alkuunsa uteliaisuudesta, onko täällä kuinka moni kokeilu esimerkiksi historiallista miekkailua? 1, 2, 3 ja Juuso varmaan 4. Kuinka moni tietää, mistä on kyse? No niin, hyvä. Sitten ei tarvitse siitä hirveästi paljon selittää. Eli tosiaan tänään niin luonnonaiheena tarkoituksena olisi katsoa vähän mitä ne eurooppalaiset miekat itsessään voi kertoa meille siitä, miten niitä on käytetty. Ja sitten soveltaa tätä tietoa edelleen paljon tyylikkäämmille miekoille, eli valomiekoille. Ja se, miten me ylipäänsä tiedetään, mitä eurooppalaisia miekkoja on käytetty, niin meillä on aiheesta kirjoja ja käsikirjoituksia. Olemassa aina tuolta 1300-luvun alkupuolelta ja siitä eteenpäin niitä on kirjoitettu paljon ja niitä on säilynyt meille lukuisia. Tässä on muutama esimerkki nyt. Eli ihan ylänurkassa on kaikista vanhin toistaiseksi tunnettu miekkailuopas. Eli niin sanottu 133, missä tämä on aivan 1300-luvun alusta, jossa kuvataan sen aikaisen sydänkeskiajan lyömämiekan, yhden käden miekan, tuommoisen pienen kupurakirven käyttö. Tästä eteenpäin meillä on säilynyt aivan tolkuton määrä näitä oppaita. Siinä on Italiasta 1400-luvulta teos, joka on mulle kaikista tutuin, jota mä oon itse opiskellut sen 10 vuotta. Vähän myöhempää 1500-luvun pitkämiekkaa ja aina, missä tämä oli, 1700-luvulla, oikeastaan siihen kohtaan mun mielenkiinto päättyy, sitten aletaan päästä jo vähän liian lähelle nykyaikaa. Mutta niin kiva kun näitä kuviakin on katsoa, niin mä pyrin enemmän tässä tämän tunnin aikana nyt näyttämään näitä miekkoja ja sitä valomiekkaa käytännössä, miten se toimii, koska musta on itse kivempi keskustella miekon kanssa. Ja tosiaan, jos teille tulee missään vaiheessa kysyttävää, niin kysykää ihmeessä. Mä yritän ajoittaa sille, että tähän loppuun jäisi vielä jonkin verran aikaa kysellä kollektiivisesti, mutta jos tulee sitten matkan varrella mitä tahansa, niin kysykää ihmeessä. Okei. Ja tosiaan, jos me katsotaan näitä teoksia, eurooppalaisia teoksia, mitä meillä on säilynyt, niin me voidaan tosiaan vähän jälkiviisaasti sitten todeta, että no hei, nehän on käyttänyt niin kuin sitä miekkaa kuuluisikin käyttää sen miekkojen ominaisuuksien perusteella. Ja se on aika selvää, että jos teillä on tietynlainen miekka, esimerkiksi jos teillä on jokin lyömämiekka, tällainen pitkä miekka tai itse asiassa harjoitusmiekka, mutta sanotaan vaikka yhden käden lyömämiekka, niin se ei toimi samalla lailla kuin 1700-luvun pukumiekka. Se on ominaisuuksiltaan täysin erilainen, mutta se tapakin, millä sitä käytetään, on erilainen. Ja tässä 500-600 vuoden aikana, mihin se mun mielenkiinnon pääasiassa kohdistuu, niin on ollut valtavasti erilaisia miekkoja. Miekka on muuttunut ihan kauheasti. Joko muodin mukana tai sitten käytännön syistä, kulttuurin myötä, tarpeen myötä. Mutta kun se miekka on muuttunut, niin myös se tapa, jolla sitä miekkaa käytetään, on muuttunut. Ja se esimerkiksi tietyllä aseella, pitkämiekalla, jos Juuso näyttää, niin tästäkin me tunnetaan monia teoksia ja voidaan jopa erottaa erilaisia koulukuntia tällä aseen käytöstä. Ja vaikka se ase on siis sama, niin sen aseen sisällä voi olla erilaisia käyttötapoja ja tyylejä. Mutta kuitenkin kun näitä tarkastellaan syvällisemmin, niin me huomataan, että itse asiassa niin tämä miekka asettaa tietyt reunaehdot, jossa se voi toimia. Ja nämä kaikki muut tyylit, millä sitä sitten käytetään, ne on erilaisia, mutta ne kaikki toimii samoissa puitteissa. Se miekan asettamissa puitteissa. Siinä meillä on hyvin karkea aikajana eurooppalaista miekasta. Aina viikinkiajalta tänne pukumiekkaan asti.
Ja kysytään näin ihan alkuunsa, kuka osaisi sanoa, kuinka monennen miekan kohdalla miekasta on pääasiassa tullut pistoase? Se voisi ottaa tuon nyt toiseksi viimeisen. Toiseksi viimeisen, justiinsa näin. Oliko tieto vai arvos? No, historiaopiskelija. No niin. Arvos. Valistunut. Ihan perustuntumalla. Valistunut arvaus, niin kuin hän. Joo, valistunut arvos. Ei tosiaan. Ja siinä on heti semmoisia piirteitä, jos me pystytään helposti sanomaan, tai jälkiviisasti tietämään, että totta kai se on pistomiekka. Ensinnäkin, no mitä piirteitä siinä voisi olla? Peräalaishävinnyt. Peräalaishävinnyt, joo. Todella kapea terä, mikä tarkoittaa sitä, että se menee semmoisiin pehmeisiin kohteisiin niin kuin ihmisen maa, niin aika helposti sisään. Lyömiseen siinä ei välttämättä ole oikein hirveän vimmoissa. Rapiirilla voidaan lyödä, kun vain isoja haavoja. Se on ihan toimiva vielä siinä, mutta parempi pisto ehdottomasti. Onko mitään muuta? Ja sitten tuo kahva on vähän semmoinen, että esimerkiksi jos otetaan tuo keskimäinen miekka, niin siitähän tulee, otetaan semmoinen kahden käden ote ja sillä just hakata ja lyödä, että tuossa taas otetaan enemmän semmoinen kevyempi ote, mikä on soveltu pistämiseen. Joo. Kyllä. Yleensäkin pistoaseet ne on parempia käytettynä yhdellä kädellä, koska silloin me pystytään pitämään vartaloa semmoisessa asennossa, että vastustaja on vaikeampi osua meihin. Ja toisaalta, nyt kun siinä on yksi asia myös, siinä on hirveästi härpäkkeitä sinne käden ympärille suojana. Mikä tarkoittaa sitä, että me pystytään pitämään sitä kättä ojennettuna vastustajaa kohti, koska meidän käsi ei ole hirveässä vaarassa. Siinä missä Juuso pitää pitkämiekkaa ojennettuna, siellä on aina olemassa vaara, että käsille lyödään, joskin tällaista asentoa käytetään myös staattisesti jossain määrin. Mutta tällaisen aseen kanssa, missä on enemmän kädensuojaa, se on paljon turvallisempaa. Ja mä pitää sitä kättä ojennettuna. Nyt kun mä pystyn pitämään sitä ojennettuna, kun on erittäin nopea piste. Mä täyttää muuta tuosta eteenpäin ja ojentaa käsi. Eikö? Siinä on vain yksi esimerkki. Katsotaan ihan nopeasti vähän tätä, miten se käyttö on muuttunut tällä aikavälillä. Hypätään tuosta viikingimiekasta tällä kertaa ohitte, koska siltä ajalta meillä ei ole säilynyt mitään tarkkaa kirjoitettua lähdettä. Joskin pystytään muita tiikitä päättelemään vähän, miten sitä asetta on käytetty. Otetaan esimerkiksi vaikka nyt sydän kesken ja yhden käden lyömämiekka. Huomataan, että verrattuna näihin myöhemmän ajan miekkoihin terät on suhteellisen leveitä. Ja jos on leveä terä, niin kuin äsken huomattiin, että niin kapea terä sopii todennäköisesti paremmin pistoon, niin voitaisiin päätellä, että leveä terä sopii sitten paremmin lyödä. Käden ympärillä ei ole hirveästi suojaa. Yleensä väisti on ollut melko suora tai vähän kaareva. Siinä on vain keskeään myötä tullut kristillistä symboliikkaa siihen miekkaan mukaan. Ei niinkään käytännön syistä ehkä, koska edelleen samaan aikaan käytettiin, niin kuin edellisessä kuvassa nähtiin, niin käytännössä aina niin pientä kupurakilpeä sinne käden suojana. Jos käsi on haavoittuva kohde, pistää se sitten kilpitien. Sen kilven tehtävä ei ollut torjua niinkään lyöntejä, vaan pitää käsi suojassa. Vähän myöhemmin keskiajalla raudanteko teollistui enemmän, saatiin tehtyä parempia miiluja, saatiin isompia rautakönttejä, saatiin enemmän yhtenäistä teräskappaleita, tehtiin pidempiä miekkoja. Pidemmät miekot tuli muotiin. Jos teillä on hirveän pitkä terä, se tarvitaan myös vähän enemmän kahvaa, jotta sitä pystyy käyttämään. Ja alkoi tulla niin sanottuja pitkämiekkoja, 1300-luvulla oikeastaan tuli muotiin. Ja eurooppalaisena miekkana säilyi aivan törkeän pitkään muodissa, koska sitä käytettiin edelleen 1600-luvulla vielä. Tai ehkä enemmän siviilikäytössä ja aikansa urheilumiekkailuna siihen aikaan. Silloin urheilumiekailu oli jännittävää tavalla. En sano, että ei nykyäänkään ole, mutta olisi vähän jännittävää. Pitkiä miekkoja, alkuunsa pitkämiekossakin oli suhteellisen leveät terät. Semmoinen, mikä Juusolla esimerkiksi ei ole tässä, mutta käytännössä sopii paremmin lyömiseen ja leikkaamiseen. Vähän myöhemmin alettiin valmistaa isompia haariston kappaleita. Rengaspaidat jäi vähemmän pois muodissa, tuli kokonaisia koko haariskoja. Se tarkoitti, että tämmöisellä hirveän
leveillä lyömäterällä ei ollut niin paljon enää hyötyä siinä vaiheessa. Jos toisella on päästään varpaisiin peltiä päällä, niin sitä on turha hakata, koska se ei tee mitään. Vaan tarvittiin jotain muuta. Tässä se vaiheessa miekkojen terät rupesivat sitten vähän kapenemaan. Ja Juuson miekka edustaa oikeastaan vähän myöhempää pitkämiekkamallia, jossa terä on suhteellisen kapea, siinä on kapea kärki. Ja kapea kärki taas oli hyvä työntää sinne haariskan rakoihin. Terve! Vielä mahtuu tuvaan. Ei sit. Hyvä Juuso. Joo. Miekka on aina hyvä neuvottelu. Keskiajan jälkeen renesanssissa ruvettiin vähän suosimaan toisenlaista miekkailutyyliä. Siviilimiekkailu tuli yleisemmäksi. Kaikki pystyi miekkailemaan. Keskiajalla niin, maalaiset ei välttämättä saanut. Niillä ei opetettu, maksoi rahaa. Mutta ruvettiin suosimaan vähän kevyempiä miekkoja taas. Ja pikkuhiljaa käden ympärille rupesi tulemaan suojaa. Meillä ei ole spadadifiiloa näköjään tällä hetkellä mukaan. Mutta tässä on semmoinen 1500-luvun tyypillinen siviilimiekka, spadadifiilo. Suht ketterä lyömäase. Sopii erittäin hyvin sekä lyöntiä että pistoa. Ja siinä on sormirenkaat, mikä mahdollisti, että etusormi voitiin heittää siitä väisti yli, mikä taas parantaa sitä hallittavuutta. Ja nyt se hallittavuus mun mielestä jopa paranee niin paljon, että siinä ei tarvita juurikaan kilpeä avuksi, vaikka sitä saatettiin käyttää. Mutta verrattuna esimerkiksi varhaisempiin miekkoihin, niin se kontrollista aseesta se on paljon kevyempi. Painopiste on lähempänä kahvaa, niin kilpeä ei enää tarvitse. Sitten tosiaan siinä 1500-luvun lopulla, 1600-luvulla rapiirit tuli muotiin siviiliaseena taas. Eli miekat oli pääasiassa pistoaseita. Ja lopulta vielä edelleen muodin vaikutuksena suosittiin lopulta pukumiekkaa, jossa oli jo sen verran kevyt terä, että se ei oikeastaan enää lyömämiekasta käynyt ollenkaan. Se oli puhtaasti pistoase. Hyvin nopea, hyvin ketterä ja toimiva ase, kun sitä osasi käyttää. Mutta katsotaan vähän nopeasti tässä vielä yksityiskohtaisemmin ne eri aseen osat ja miten ne tosiaan vaikuttaa siihen käyttöön. Käydään vielä koko miekka läpi. Tässä on tyypillinen miekka. Tässä on teidän keskiajan, sydänkeskiajan miekkanne. Miekan osat. Siellä on terä, joka voidaan jakaa tarvittaessa erilaisiin osiin. Se on tietysti kärki. 2 leikkaavaa terää. Saattaa olla tämmöinen keskisyvennys, jonka tehtävä oli mikä? Veriura. Onko sen tehtävä toimia? Poistattaa vastustajan verisen vartalosta, että miekka ei jää jumiin. Ei, vaan se yksinkertaisesti vahvistaa terää ja tekee siitä miekasta kevyen. Ja väisti. Ja tosiaan saattaa olla suora tai sitten väistissä voi olla vaikka mitä härpäkkeitä sinne kädensuojana. On kahva, on ponsi, jonkinlainen köntti rautaa siellä miekan toisessa päässä, jotta se ei ole niin teräpainoinen. Se tasapainottaa miekkaa. Ja tässä on vielä tuo niin taas laitettu tonne. Mutta tässä on hyvin yksinkertaisen miekan perusosa. Ja jos nyt ruvetaan katsoa esimerkiksi kahvaa, niin mitä erilaisista miekan kahvasta, katsotaan onko meillä täällä. Tässä on jotain nyt erilaisia miekkoja. Mitä me voidaan erilaisista kahvoista päätellä? Sellainen kysymys ei Joo. kahvoihin, mutta niin kuin, nämä on kaikki suoria miekkoja. Miten sitten niin kuin, yksi eurooppalaisesta suorilla kaarevaa miekkaa, niin kuin katanaa tai sapelia tai tämmöistä? Katsotaan kohta, kun päästään terään. Joo, siis Euroopassa on niin kuin muuallakin käytetty myös kaarevia miekkoja kautta aikaan. Tai no, jostain syystä mä en tykkää sapeleista, mä en tiedä mikä se on. Joku sen muotokieltoteksti, niin mä en ole niin paljon tutkinut sitä. Mutta se vaikuttaa siihen tapaan, jolla niitä käytetään. Se on ihan totta. Katsotaan se kohta. Mutta kahvat. Ensinnäkin hyvin yksinkertainen asia. Monta kättä siihen mahtuu. Jos miekan kahvalle mahtuu vain yksi käsi, sitä ei todennäköisesti kannata käyttää 2 kädellä. Jotain kuvastoa on olemassa viikinkiajalta, jossa yhden käden lyömämiekalla
Tämä lyömämiekkaa käytetään sillä, että sinne pidetään toista kättä mukana. Mutta käytäntö on osoittanut, että tästä ei ole juurikaan mitään hyötyä. Ja mä en ole ihan varma, mikä se funktio siinä on ollut, mutta se ei ole tehokasta. Jos miekon kahvalle mahtuu vain yksi käsi, siinä on todennäköisesti parempi pitää vasta yhtä kättä. Jos siihen mahtuu 2 kättä, niin se vähän riippuu. Esimerkiksi pitkä miekka, jos Juuso näyttää vielä omaa rakasta, niin siihen mahtuu 2 kättä todella hyvin. Mutta edelleen tämä miekka on sen verran kevyt, että sitä ei välttämättä tarvitse käyttää 2 kädellä. Pitkä miekka, niin siitä on toinen nimi usein 1,5 käden miekka, koska sitä voidaan käyttää 1 tai 2 kädellä, riippuen vähän tarpeen mukaan. Kahvan muoto vaikuttaa. Yleensä koska eurooppalaisissa miekoissa on 2 leikkaavaa terää tai sapelien tapauksessa 1, niin se kahva on littee tämän terän litteen osan mukaisesti. Kahvat ei ole pyöreitä. Kahvat on litteitä, jotta kun te pidätte miekkaa kädessä, pystytte sanomaan, missä pääsetään terää, mihin suuntaan se on. Se saattaa ärsyttää pahasti, jos lyödään miekan lappeella tuosta, mutta se ei tee hirveän pahaa vahinkoa. Se on parempi lyödä sillä terällä jommalla kummalla niistä. Ja toisaalta nämä eurooppalaiset miekat, toisin kuin esimerkiksi katanat, niin ne on tässä terän lappeen suunnassa hyvinkin joustavia. Terän suunnassa ne ei juosta tietenkään mihinkään. Mulle se ei leikkaa syy. Joten se on tärkeää, että pystytään tunnistamaan, missä asennossa se miekka on milloinkin, kun sitä pidetään kädessä. Joten kahvan muoto vaikuttaa siihen, miten sitä käytetään. Ponsi. Mitä vaikutuksia ponnella voi olla miekkaan? Muuta kuin, että se tasapainottaa sitä. Mikä sitä voidaan käyttää? Sillä voi mättäistä tuosta naamaa. Sitä voi mättäistä tuosta naamaa. Hyvä. Esimerkiksi tämä Fiore, mihin mä pääasiassa keskityn, käskee tämmöisessä tilanteessa, kun lyödään tuosta ponnella naamaa, lyömään vähintään 4 hammasta irti tai ei ole minkään veroinen miekkamies. Kyllä. Oliko muuta? Joku nosti käden, mutta se oli ilmeisesti sama asia. Joo. Sillä voidaan lyödä, jos on riittävän iso ja se on riittävän massa. Toisaalta sen tehtävänä on myös estää kättä liukumasta terältä. Mietit, että teillä olisi tämmöinen viikinkiajan miekka, missä on suht leveä ja painava terä. Se painopiste on täällä suht edessä, mutta teillä ei ole väistiä ollenkaan, ei pontta ollenkaan. Kun se lyödään, tämä hemmetti lähtee kädestä lentoon. Se ei pidä kiinni. Joten se myös pitää käden paikallaan siellä väistin ja ponnen välissä. Toisaalta se muoto voi vaikuttaa vähän siihen, mitä sitä käytetään. Esimerkiksi Juusolla on tässä tämmönen, en osaa sanoa tarkalleen mikä tämän ponnin muodon nimi, se on jonkinlainen kalanpyrstöponseen tuo on. Ja tässä miekassa on hyvinkin tämmönen sylinterimäinen pyöreä ponsi. Ja tällaista miekkaa, tämä pysyy erittäin hyvin tässä vasemmassa kädessä. Se tukee täällä, se auttaa ohjaamaan miekkaa siihen paikkaan mihin me halutaan. Mutta tämä käsi ei hirveän hyvin liiku sen ponnen ympärille. Siinä missä enemmän pyöreä ponsi, ei siis kiekkomainen vaan pyöreä, mahdollistaa se, että se kättä voidaan pitää sen ponnen päälläkin mukavasti. Ja se taas muuttaa sitä mekaniikkaa, miten se ase toimii, koska me voidaan tehdä helposti sellaisia asioita, jotka ei muuten onnistu. Vaihtaa otetta siinä ponnen päällä. Esimerkiksi. Anteeksi, tuli mieleen yksi kysymys. Joo. Kun mainitsit siitä, että miten monella kädellä miekkaa pidetään, niin mulle tuli mieleen, että populaarikulttuurissa toisinaan näkee tyyppejä, jotka heiluttaa sellaista 2 miekkaa, että yksi kummassakin kädessä, että onko se miten Se on dokumentoitu näissä eurooppalaisissa miekkailuoppaissa, kyllä, mutta se on hyvin erilaista. Spada di Filolle, tämmöiselle aseelle 1500-luvulta on 1 tai 2 teosta, jossa kerrotaan muutama juttu, miten käytetään 2 miekkaa. Mutta se on pääasiassa hyvin harvinaista, koska se, että on 2 samanpituista asetta, kömpelöittää sitä aika paljon, sitä toimimista. On se mahdollista,
Ja kyllä sitä on tehty. Siinä on se, kutka se oli Sparda-filossa on se, että niin siellä on aika paljon taas niitä miekka ja tikari sitten yhdistetään. Niin on. Se on se toinen. Joo, se on paljon yleisempää, että se miekan kanssa käytetään lyhyempää. Joko lyhyempää miekkaa tai sitten tikaria ja vastaavasti siinä sivuaseen. Sekä tällä Sparda-filoaikaa renessanssi, että vähän myöhemmän 1600-luvulla sen rapirin kanssa. Sillä on paljon sivuaseita. Harvemmin samanlaista asetta kahdessa kädessä. Okei. Väisti. Mikä saattaa olla siis eri muotoinen. Viikinkiajalla usein varhaisemmissakin väistiä ei juurikaan ole. Se meillä on viikinki tässä. Aika pieniä väistejä, ja tässä tarkoittaa se, että mitä se tarkoittaa? Käsi on vaarassa. Eikö? Ja ainakaan sitä kättä ei kannata pitää lähtökohtaisesti ojennettuna vastustajan kohti ja terää vielä poispäin. Joten yleensä silloin joko ne asennot, mitä käytetään, on semmoisia, että ne käsi on lähtökohtiaan täällä vartalon lähellä pois vaarasta. Tai sitten siellä on kilpi mukana, mikä suojaa sitä kättä. Viikinkiajalla iso kilpi, myöhäiskeskiajalla pienempi kilpi. Toisaalta tässä näkyy vähän jotain terävää kärkeä täällä, mutta väistiä voidaan myös käyttää aseena. Pitkämieksessä esimerkiksi Fiore käskee tai neuvoo suurin piirtein, miten kaikkia miekan osia voidaan käyttää hyökkäävästi. Tämä väisti saattaa olla ihan kirvesmäinen ase tosiaan, josta pidetään terästä kiinni. Se uppoo hyvin vastustaja, jos on terotettu. Filippo Vadi 1400-luvun lopulla suositteli, että niin väisti kannattaa tehdä vahvasta raudasta ja terottaa ne kärjet. Tai sitten lähitekniikoissa sillä voidaan painaa vastustajakurkkuja ja niin poispäin ja niin poispäin. Eli se voi toimia myös aseena, riippuen vain sitä, minkä muotona se on. Jos on tämmöinen suora, pitkä, niin silloin se on erittäin näppärä. Jos siinä on tästä rapirimaisesti hyvinkin paljon tavaraa siinä käden ympärillä, niin ei ehkä niinkään. Se tulee jo vähän kaikkea muutakin rautaa siihen tielle. Suojaa kättä ja toisaalta voi toimia aseena. Vähän riippuen siitä, mitä käytetään. Toisaalta, jos nyt on vaikka pistoon käytettävä ase, niin jos pistätte aseella, mitä se väisti myös tekee. Jos mietitte vaikka, että teillä on mora ja te lyötte sen kantoon pystyyn, niin mitä teille ehkä saattaa käydä? Käsi menee terälle, just näin. Jos siinä miekassa ei ole mitään, mikä estää kättä liukumasta terälle, niin silloin pistettäessä jotain vaste kannattaa olla hyvin tarkka. Esimerkiksi viikinkiajalla väkipuukot oli yleensä semmoiset, että niissä ei ollut väistiä ollenkaan. Ja monet, tai oikeastaan valtaosa historiasta väittää, että tällainen väkipuukko olisi parhaimmillaan ollut pistoaseen lähitaistelutilanteessa, mutta mä oon siitä eri mieltä, koska jos siinä ei ole mitään estämästä kättä liukumasta terälle, niin sen kanssa pitää olla todella varovainen. Muuta se käsi liukuu sinne, ellei sitä sitten pidä sellaisella tavalla, joka tosiaan estää se. Esimerkiksi jos pystyy painamaan kahvan tänne kämmentä vasten tai pitää peukaloa siellä kahvan perässä, silloin sitä voidaan estää. Mutta muuten käsi voi olla vaarassa. Okei, terä. Mitä asioita terästä pitäisi ottaa huomioon, jos me tarkastellaan siihen, mitkä se sopii? Me käytiin läpi, että jos se on kapea, niin se on todennäköisesti sopii paremmin pistoon. Leveä sopii paremmin mahdollisesti lyömiseen. No mitä muita olisi? Okei. Pituus. Pituus on yleensä sellainen aika ilmeinen asia, mikä huomaa. Ja se vaikuttaa siihen, mitä me voidaan tehdä, mutta se vaikuttaa eritoten siihen, minkälaisia asentoja meidän kannattaa käyttää. Koska jos meillä on Jusolla pitkä miekka, mä otan lyhyen miekka. Jos teillä on hirveän pitkä ase, niin sitä sanotaan, että vielä tähän lisättäisiin 10 senttiä, 20 senttiä, niin sitä ei kannata pitää hirveän leveällä. Esimerkiksi tämän kaltaisessa asennossa, koska siinä kestää kauemmin tuoda se tähän keskilinjalle, mitä tarvitaan aina puolustukseen tai hyökkäämiseen.
Jos teillä on miekka täällä vartalon ulkopuolella, jotta te pystytte hyökkäämään, se käsi on tuotava keskelle linjaa, koska se vastustaja on siellä. Jos te puolustatte, teidän on tuotava kädet siihen keskelle linjaa. Ei rikota mitään. Kädet on tuotava siihen keskelle linjaa. Jos se ase on hirveän pitkä, siinä kestää liian kauan, jotta se olisi hyvä hyökkäys tai hyvä puolustus. Joten jossain määrin ainakin mitä pidempi ase on, niin sitä enemmän sitä kannattaa pitää lähtökohtaisesti tässä lähellä keskilinjaa. Ja keskilinjalla tarkoittaa siis sitä, että jos teillä on vastustaja seisoo teidän edessä, niin keskilinja on suora viiva piirrettynä teidän väliin. Pitkä ase on hyvä pitää tässä. Esimerkiksi nyt mulla on lyhyempi ase. Jos mä haluaisin pistää, huomaatte edun. Toisaalta mä pystyn pitämään asetta leveämmällä ja tekemään muunlaisia aseita. Mutta se vaikuttaa siihen, minkälaisia asentoja käytetään. Muuta. Miekan terän profiili vaikuttaa jonkin verran. Esimerkiksi ne, missä on tämmöinen keskiura, tällainen terä, niin ne on suht kevyitä, niitä pystytään tekemään leveitä, ne leikkaa hyvin, mutta toisaalta se on yleensä joustavampi. Tämä keskisyvennys, niin sanottu veriura, se vahvistaa kyllä miekkaa, se tekee siitä jäykemmän, mutta ei niin jäykkä kuin esimerkiksi semmoinen timanttiprofiilinen miekka. Ja tämä on hyvin nähtävissä esimerkiksi pitkämiekoissa. Juusolla on tässä timanttiprofiilinen miekka itse asiassa, tässä on keskiura. Tämä on joustava tämä terä. Niin on Juusollakin, mutta Juuson terä on kuitenkin jäykempi. Ja siinä vaiheessa nimenomaan kun pitkämiekoista rupesi tulemaan tämmöisiä kapeampiteräisiä, ja oli myös usein timanttiprofiilisia, koska niitä käytettiin haariskoitua vastustajaa vastaan. Mitä hyötyä voisi jäykästä miestä olla haariskoitua ihmistä vastaan? No ei iskettäessä taivu niin helposti. Ei iskettäessä taivu, joo. Toisaalta se iskeminen, jos tarkoitetaan lyömistä, niin se on muutenkin vähän huono. Ei välttämättä niin tehokas juttu. Mutta se on enemmänkin sitten lähitaistelussa, kun ollaan. Niin se miekka on jäykempi, että voidaan käyttää kampena, jolla kammetaan vastustajan maahan. Teillä vaikka terän tuolta yli. Koska se toimii käytännössä kuin terävä rautakanki. Haariskossa taistelussa, missä teoksessa yleensä, niin se taistelun kulku on hyvin pitkälti lähitaistelun painottuva, koska jos toinen on haarisko, tuo on pakko taistella lähellä. Taistelu kulkee yleensä sillä, että se toinen pyritään kaataa ensin maahan, ja kun toinen on siellä maassa, sitten lopetetaan se taistelu. Joten sellainen timanttiprofiilinen terä, se on vähän kuin rautakanki, joten sillä on parempi kammeta toinen maahan. Se ei välttämättä leikkaa tosiaan niin hyvin. Onko nähtävissä sitten eroavaisuuksia periaatteessa ratsumiehen ja jalkamiehen miekalla, vai käytettiinkö niitä vähän niin kuin ristien rastien vai esimerkiksi? Se riippuu vähän oikeastaan aikakaudesta. Keskiajalla pitkä miekkaa käytettiin hevosen selästä kyllä, mutta aika usein myös oli semmoinen vähän lyhyempi miekka, mikä ehkä paremmin sopii sitten hevosen selästä käytettäväksi. Sapelien aikaa, sapelien se on käytetty aina, mutta niin, sanotaan nyt vaikka 1700-luvulla, niin ei niissä hirveästi eroa ollut. Jonkin verran oli kyllä siis erikseen armeijassa niin hevosmiehille sapelit ja sitten ei hevosmiehille sapelit, mutta mä näkisin, että siinä ei niin valtavaa eroa kuitenkaan ole. Että kaikki aseita voidaan käyttää suurin piirtein hevosen selästä ja sitten jalkaisin. Esimerkiksi Fiore opettaa meille samoja aseita maasta ja hevosen selästä, haarniskoituna maassa, haarniskoituna hevosen selässä ja niin edelleen. Sitä pystyy käyttämään, mutta tosiaan se vaan pitää se aseen ominaisuuksien mukaan sitten niissä aseen asettamien rajojen puitteissa toimia. Okei. Terä myös, jos se kapenee voimakkaasti kärkeä kohti esimerkiksi, tarkoittaa sitä, että painopiste on lähempänä kahvaa. Jotkut sapelit saattaa levetä vielä kärkeä kohti aika paljon. Jotkut sapelit on ollut hyvin
kärkipainoisia, mikä tarkoittaa sitä, että ne on erittäin voimakkaita lyönteihin, mutta toisaalta se liikkeestä tulee laajempia, mikä tarkoittaa, että se voi olla erittäin hyvä nimenomaan hevosen selässä silloin. Koska hevosen selässä on tilaa lyödä isoja lyöntejä, ilman että se miekka jää maahan jumiin esimerkiksi. Joten painopiste, mitä pidemmällä se on terässä, sitä voimakkaampia lyöntejä. Mitä lähempänä se on kahvaa, sitä helpommin miekka pyörii kädessä. Tämä ei ole koko totuus. Miekoissa on olemassa se niin sanottu rotaatiokeskipiste, mikä vaikuttaa enemmän, mutta se painopiste on otettava kuitenkin huomioon. Okei. Mutta entä sitten se valomiekka? Täältä meidän kaunokaista. Eli me katsottiin nyt tästä eurooppalaisia miekkoja. Jos me nyt katsotaan valomiekkaa, niin aloitetaan taas kahvasta ja mennään terääpäin. Ja sitten mietitään, että no miten sitä ihmeessä kannattaa käyttää. Otetaan kahvaa ensin. Mitä huomioarvoisia asioita on? Ei kauhean suurta väistiä, että ilmeisesti on tosi pitävä kahva, ettei sormet liuumaan. Joo, väistiä ei ole lainkaan. On se aika pieni kepy. Mutta joo. Se tarkoittaa sitä, että jos sillä pistetään johonkin kiinteäseen kohteeseen, niin periaatteessa olisi vaarana, että se käsi liukuu terälle. Mutta jos me katsotaan täysin tosiaan Star Wars-elokuvia, te huomaatte, että niin, eihän se miekka pysähdy mihinkään. Se leikkaa kaikista läpi. Sitä pistätte, että kädet ei sinänsä voi liukua mitään pois. Panssario-ovesta piti työntää 2 kädellä voimalla. Joo, tätä panssario-kohtausta pohdittiinkin eilen harjoittaa. Se on vähän ongelmallinen. Mutta käytännössä se leikkaa kaikista suurin piirtein läpi, paitsi toista miekasta. Okei, mitäs muuta? Sehän on myös silleen, että tuo valo-osa sitä miekasta, se teräosa, sehän ei vissiin paina mitään. Joo. Se on periaatteessa vaan heiluttaa semmoista tikkua. Joo. Heiluttaa tikkua tai heiluttaa pelkkää kahvaa. Mitä? Niin, no siis mä sanoin, että sitä ei tarvitse tasapainottaa hirveästi, jos se on vaan sen tikun. Täsmälleen näin. Koska se terä ei käsittääkseni paina mitään, se on puhdasta energiaa, vastaavaa, niin se kaikki paino on siellä kahvassa. Se pyörii tosi helposti, ja siihen ei tosiaan tarvita sitä pontta tasapainottamaan sitä miekkaa. Ne on hyvin mietittyjä aseita. Se muuttui kesken niiden lempua. Se oli alun perin niin. Sitten se vaihtui. Okei. Se on hyvä, että täällä on oikeasti asiantuntijat paikalla. Joo. Painaako se terä vai painaako se kahva? Terä. Käsittääkseni se energiatempo ei siinä, että se kahva ei välttämättä paina, vaan sitä tulee tämmöistä hallittavaa, miten nyt sanoisi, vibraatiota tai muuta. Okei, hyvä. Pitää laittaa jotain asioita uuteen valoon. Kirjaimellisesti. Voi pahuus. Enemmän kirjaimellisesti. Joo. Mutta se paino lähinnä vaikuttaa siihen, että tosiaan, mitä se miekka käyttää. Siis jos se terä ei painaisi mitään, niin silloin se paino on koko lailla sillä kahvassa. Ja tarkoittaa, että se pyörii hyvin helposti. Ja se verrattuna esimerkiksi pitkämiekkoihin se tuntuu todella oudolta, koska se paino on siinä itse kahvassa. Pitkämiekasta se painopiste ei ole kahvassa, vaan se on terässä. Vähän matkaa sitä terää eteenpäin, sitä löytyy piste, mikä päästä miekkaan voidaan tasapainottaa. Ja se, että se painopiste on sillä terän puolella, se tarkoittaa sitä, että niin siinä on jonkinlaista momenttia siihen lyöntiin. Saadaan tehtyä voimakkaampia lyöntejä, jotka menee kohteesta läpi. Mutta toisaalta valomiekan kanssa sitä ei tarvitse sitä painopistettä sinne kärkeen, koska se terä leikkaa kaikista joka tapauksessa. Mitä muuta kahvasta voidaan huomata? Siihen mahtuu 2 kättä, hyvä. Joten sitä voidaan käyttää 1 tai 2 kädellä. Kumpi on parempi, niin riippuu varmaan tilanteesta. Todennäköisesti 2 kättä on parempi, koska nämä on pitkä kahva. Mä mietin sitä, että
jos periaatteessa siinä olisi rannan lenkki, niin se lähtisi käsistä, mutta toiset sellainen, kun on se pyörättäjä liikkaisi itse kahden. Hyvä pointti. Joo, sitä ei kannata päästä että koska se on luonteeltaan sellainen, että se leikkaa kaikista läpi. Se vaikuttaa hyvin suuresti siihen, miten sitä käytetään. Katsotaan sitä kohta tarkemmin. Kahvan profiili. Kahvan pyöreä, mutta se on toisaalta ihan ok, koska tässä miekassa ei ole erikseen leikkaavaa terää. Se leikkaa joka suuntaan joka tapauksessa. Mites tuo virtanappi, sehän ilmeisesti sammuu kun tiputtaa kädestä, mutta eikö kätevämpi jos kosketus näyttää, että ei mitään silleen nappia, vaan se vaan vaistoaa, koska se on kädessä? Joo, mä oon tässä miettinyt, että miten se toimii. Onko se pelkästään se nappi? Eli siinä on herkkä peukalolla panettava nappi, millä saa tehdä sitä. Okei. Siellä on joku jakso, missä niinku heitti sen miekan. Kyllä se sammuu saman tien. Ei sammunut, kun se valomuka oli siinä vielä, mutta siinä on oikeastaan nappi. Et se oli lukita. Se pitäisi sammua, kun se heittää kädestä. Joo. Tämä on tämmöinen asia, mitä mä oon pohtinut, koska se olisi tosi hyvä, jos miekka voi vaan heittää, koska tämä on tosi vaikea toimia, jos se pyörä. Se pystyy joka tapauksessa voimalla antaa käsiä. Se pystyy voimalla pitämään pidetty. Se on asia. Mä oon miettinyt sitä. Ilmeisesti voimaa kuitenkin käytetään sen miekan käyttämisen, eli mä oletan, että se pystyy myöskin niin pitämään periaatteessa ilmassa päällä. Joo. Se olisi ainakin tosi kätevä. Se olisi tehokas. Mistä jos taidaan sitten millä se pysäyttää sitten lennot? Kyllä ne pystyy kinnottaa sen takaisin. Jossakin kirjassa mainitaan, että jotkut jedit ovat tehneet siitä, että siinä on tämä painosensori, että se irtoaa kädestä, niin silloin se sammuu. Hän viittasi, että kaikilla ei ole sellaista. Se on hyvä tieto, koska se vaikuttaa siihen, että se on se kannattaa. Jos sitä automaattisesti sinne jäisi valo päälle, niin sitten mielenvoimaa, että se pyörittää kauhan. Hän on kirkeitä näin. Niin, siis tämällä se ihmiset, että miksei ne vaan... Niillä on voimaa. Käytetään sitä. Eikö sitten vastustaja pysty ottaa sen haltuun sen toisen miekan sitten ilmasta? Mä en tiedä. Se tulee tahtojen taistelu. Voiko se sitten laavistella Bluetoothilla tai jollain sellaista? Mä oon ymmärtänyt, että kaikki valomiekat on käsityötä kuitenkin yksilöllisiä, että varmaan niihin voi tehdä Bluetoothia. Omat tuunaukset. Niin. Oman miekka saanut se oman Seuraavassa rinkolissa tuunaa miekkasipajana. Okei. Kahva näyttää myös vähän liukkaalta. Kannattaa pitää sitä hyvin kiinni, kannattaa pitää hanskoja. Pontta ei ole, koska pontta ei tarvita. Ja toisaalta tässä tapauksessa kahvalla ei hirveästi kannata lyödä. Hyvästä syystä. Katsotaanko. Terä. Pituutta voi muuttaa. Mä oon lukenut tätä Wikipediasta, että se on totta. Joten ne asennot, mitä sillä käytetään, se vähän vaihtelee siitä, miten pitkä se terä. Jos teillä on lyhyellä se miekka, niin voi pitää hyvinkin leveällä sitä miekkaa ja se on edelleen hyvin käyttökelpoinen. Tuolta jos on hyvin pitkällä se terä, niin voi olla paremmin pitää sitä pääsäännöllisesti enemmän se keskellä linja. Ja nyt kun se terä on aivan tolkuttoman vaarallinen, niin no ensinnäkin haariskasta ei ole mitään hyötyä. Haariska vaan hidastaisi, joten parempi on pitää sellaisia vaatteita, jotka mahdollistaa liikkumisen mahdollisimman vapaasti. Joten taas jedit on ollut aika kartalla siitä. Hän heittää tuonne pisimmän kaapun pois. Joo, tää on kaapun kanssa vähän ongelmallinen. Se ei ole välttämättä hirveän hyvä, mutta muuten vaatteet on kevyet, ne ei rajoita liikkumista. Keskiajallakaan vaatteet ei rajoittanut liikkumista. Esimerkiksi pyöräaikaan käytiin niin sanottuja hoseja, mitkä oli vain irtolahkeita, että jalat ei ota missään vaiheessa vastaan. Nämä on jalkapallohouset, näissäkään ei ota haada missään vaiheessa vastaan. Joten liikkuvuus on tärkeää. Ja eritoten tietoisuus omasta vartalosta, koska jos tekee jotain typerää, esimerkiksi käyttää fioremaisia asentoja. Fiorella esimerkiksi asento posta di donna, näetäkö pitkä miekka? Posta di donna on asento, eli naisen asento, jossa miekkaa pidetään olalla ja sieltä se uhkaa voimakkaalla lyönnillä. Ja se on kaikista voimakkain asento lyöntien tekemiseen. Aina pitää olla tietoinen siitä, missä terä on. Jos pystyy liikkumaan vapaasti,
se on aina parempi. Joten Joda oli hyvin kartalla, ties missä se Kuluksen opetti lukee kieliksi miekkailemaan. Se opetti, että tekee akrobatiaan, parantaa tietoisuutta omasta vartalosta, parantaa keskivartalon lihaksia hyvinkin tehokkaasti, keskittymiskykyä ja niin edelleen ja niin edelleen. Notkeutta, kuntoa ja kuinka ollakaan. Tämä on ihan sama mitä opettiin keskellä. Se on 1400-luvulta ihmisiä harjoittelemassa, miekkailijoita harjoittelemassa. Pelkän miekkailun lisäksi harjoituksiin kuuluu painavia kiven nostamista ja heittämistä, rautatankojen nostoa, mikä parantaa voimaa, erilaisia tasapainoharjoituksia, siellä seistään päällä, viikit puuttumaan Joda seisomatta ja nopeampaan. Ja notkeutta harjoiteltiin esimerkiksi sillan tekemistä miekkojen yli. Tässä on yhdeltä miekkamestareilta Saksasta kanssani ohjeita siitä, miten kannattaa harjoitella. Heitetään kiviä, tanssitaan, juostaan, miekkaillaan, painitaan ja niin edelleen ja niin edelleen. Eli hyvin monipuolista harjoittelua, joka nimenomaan parantaa sitä tietoisuutta omasta vartalostaan, notkeutta. Näin päin. Okei, mutta itse käytäntö. Miten sitä miekkaa sitten kannattaa käyttää? Eli lähtökohtaisesti ne asennot, mitä käytetään, kannattaa olla sellaisia, jossa miekka ei ensinnäkään koske omaa vartaloa. Joten sitä on parempi, että pitää ojennettuna jossain määrin vastusta kohti. Ja me ei tarvita, toisin kuin pitkän miekalla, me ei tarvita asentoa, josta me voidaan saada momenttia siihen lyömiseen, koska me ei tarvita sitä. Meille riittää paljon vähempi. Toivottavasti, että me ollaan tyylikkäitä, niin ehkä liikkeestä on parempi tehdä vähän isompia. Joten kädet pääsääntöisesti lähellä vartaloa, koska silloin ne ei ole vaarassa. Jos kädet on ojennettuna, se pystytään aina lyömään todella nopeasti. Mä lyön sua. Näin on. Joten lähtökohtaisesti kädet kannattaa pitää aika lähellä vartaloa. Okei, jos se toinen lyö. Näin. Niin, nyt toisaalta ne puolustukset, mitä me käytetään sitä lyöntiä vastaan, niitä on parempi olla semmosia, mitkä edelleen pitää meidän kädet turvassa. Eikö? Joten se, mitä mä suosittelisin hyvin vahvasti, on alkuunsa erilaiset myötäävät ja roikkuvat puolustukset. Toisaalta jos toinen lyö, niin me astutaan alta pois, tiputetaan miekan kärki alas, pidetään omat kädet korkealla. Koska nyt, jos se miekka sitä liukuu jokin, ilmeisesti palomiehet kyllä tarraa toisiinsa jonkun verran. Samoin kuin terävät eurooppalaiset miekat tekee. Jos on kaksi terävää miekkaa, ne itse tarraa toisiinsa jonkin verran. Ne käyttäytyy hyvin samalla tavoin. Mutta jos se liukuu aina poispäin käsistä. Se on ihan sama kummalle puolen siinä liikutaan. Mutta ne aina liukuu poispäin käsistä. Mikä taas mahdollistaa, että mua ei vaan pyöräyttää omaa miekkaa uudestaan lyö. Eikö? Niin tuli niistä miekan pituuksista mieleen, että onko sille annettu niin ylärajaa sille miekan pituudelle? Voisiko vaikka 20 Se ei paina mitään. Jos ei paina mitään, niin se voisi olla ihan hyvä idea. Mä luulen, että energia loppuu sinne jossain vaiheessa. Joku alaraja niin kuitenkin on, koska sitten niinku tikarit on sit niinku ne on niinku erikseen. Okei. Hyvä. Jotkut saa niitä. Joo. Eli se tosiaan, musta tuntuu, että se pituus keskimäärin, mitä mä oon lukenut, se pyörii hyvin lähellä siinä 120-140 sentin välimaassa, mikä on 120 senttiä on semmoinen aika tyypillinen lyhyehkö pitkä miekka, 140 senttiä on tyypillinen lyhyemmän ajan pitkä miekka. Ja se vaikuttaa jo siinä se 20 senttiä aika paljon siihen, ainakin pitkän miekan osalla siihen, miten sitä kannattaa käyttää, miten se toimii. Okei. Joten myötäävät asennot. No jees. Ja sen myötäämisen jälkeen, jos toinen lyö, niin ensinnä mikä on se kohde, mihin me ei kannata syökätä? Onko teillä mielipiteitä? Mikä on se ehkä? Pää. Pää on hyvä. Mutta siinä on se riski, että pää on hieman No joo, tuossa oli itse pointti. Jalkapoikki. Jalkapoikki. Mahdollista. Mä itse tykkäsin eniten käydä ensin käsien kautta. Huomaat, että tällä linjalla me kuljetaan käsien läpi, jalan läpi,
voidaan jatkaa sitä miten haluaa. Toisaalta eikä voisi myös tehdä niin, että kun te olette siinä, että miekat on yhteen, niin eikä voisi niin, että potkaisee toista. Siis voi, mutta se riippuu, se vaatii tietynlaiset olosuhteet. Tästä ei kohta. Potku, ne on mahdollisia, mutta niissä on olemassa omat vaaransa, etenkin näiden aseiden kannalta. Koska siinä missä pitkä miekka, jos mietitään ylipäätään tälleen läheltä tehtäviä tekniikoita, niin pitkämiekalla vastustajan ruumis asettaa tietynlaisen esteen, kun ollaan riittävän lähellä. Jos esimerkiksi pienmiekkaa yönnettuna tai lyö vaan. Jos me tullaan vastustajan lähelle, niin nyt tämmöisellä etäisyydellä, mulla on ensinnäkin toisen kädet aika hyvin hallussa. Juuso ei voi käyttää miekkaansa tehokkaasti. Voi koittaa tätä vähän läpsiä, mutta se ei tee mitään. Sen sijaan missä mä voin käyttää miekan pontta, voin käyttää miekan väistiä ja miekan kärkeä. Mutta huomatkaa, mä en voi käyttää miekan terää. Mä en tällaiselta etäisyydellä pysty lyömään sille, että se tekee hirveästi vahinkoa vastustajalle. Koska pitkä miekka tai muutkin miekat, se vaatii tietynlaisen etäisyyden sille, että se pystytään tekemään kunnon vahinkoa sillä terällä. Se vaatii oikeanlaisen etäisyyden ja oikeanlaisen ajoituksen. Joten jos mä oon lähellä, mun pitää joko saada vedettyä se miekka sieltä sillä, että mä voin käyttää miekan kärkeä, missä menee aikaa. Tai mä voin käyttää pontta, missä menee vähän vähemmän aikaa. Valomiekalla meillä ei ole mitään semmoisia ongelmia, koska vastustajan ruumis ei muodosta fyysistä estettä. Me päästään sitä aina vaivattomasti läpi. Eikö? Joten tämä asettaa rajoituksia lähitekniikoille, mutta toisaalta, jos sillä toisella on kanssa valomiekka, se lähelle pääseminen on äärimmäisen vaarallista. Jos mä lähden tulemaan lähitekniikoille, mulla on heti terveysongelma. Pitkämiekalla tämä ei tekisi yhtään mitään, vaikka mulla olisi ja sitten varsinkin jos mulla olisi takki päällä, vaikka mulla ei olisikaan, mä voisin silti sitoa mieka, koska tää näytetään monessa lähteessä. Valomiekassa meillä on heti paha terveysongelma. Ja vaikka mä pääsisinkin tarpeeksi syvälle ja saan ne kädet sidottua, tääkään ei vielä auta. Joten lähellä tehtävistä tekniikoista tulee erittäin vaarallisia. Tää nähdään myös elokuvissa, koska tää ei juurikaan näy. Vaikka ollaan lähellä, pitää silti pyrkiä käyttämään sitä miekkaansa. Ja aina pitämään se oma miekka vastustajan miekan välissä. Muuten on pahoja terveysongelmia. Ja tää asettaa sille potkulle tiettyjä reunaehtoja. Katsotaan itsessäni videoaiheesta. Huomasitko ajan? Huomaa. Tää ei oo tästä tuntia tää asia. Okei. Voidaanko katsoa nopeasti yksi loppu? Sanoin. Tää on parempi oppia seuraavaa. Katsotaan vielä hidastettuna, että tää ratkaisevaa hetki. Okei, lyönnit ei kohdistu ollenkaan vastustajan päin. Lyönnän tosin miekkaa, ei hyvä. Mutta ongelmakohta on tässä. Tää potku. Huomatkaa muuten, että viitta on täällä sidottu kenkään kiinni. Teillä on kaapu ja haluatte pitää sitä, sitokaa se kenkään kiinni. Mutta täällä tehdään potku sellaisessa tilanteessa, jossa vapautetaan miekka ja sitten potkaistaan. Mikä on äärimmäinen riski, koska vasta kun mä vapautan miekka, mikään ei estä Juusoa lyömästä mua tai ottamasta muuta jalkaa pois. Mutta entä jos taistelijat oikeastaan ei haluaisikaan tappaa toisiaan? Mä näkyy kuin isäpoika juttu vaikka. Siinä on pyörän ratkaisu. Jos te haluatte potkaista, se tilanteen pitää olla semmoinen, jossa vastustajan miekka on hallussa ja teillä on tilaa sille kunnolla. Se on tämmönen salainen hermopistetekniikka. Okei, meitä käy aika vähin, mutta jos teitä kiinnostaa miekat, niin huomenna meillä on vielä
työpajoja meidän omalla miekkailusalilla. Jyväskylän Savelassa Karttanahteen alku- ja vaihtopaikka. Jos on paikallisia, niin me ollaan täällä. Joka tapauksessa hyvin lyhyt matka, noin 1,5 kilometriä meidän omalle salille, ja sinne on vielä meidän työpajoihin jonkin verran tilaa. Ja kuvaajaherra Risto osaa sanoa näistä tarkemmin, mutta tässä vaiheessa meillä käy aika niin lähikiltä. Kiitoksia kaikille mielenkiinnosta ja toivottavasti nähdään osaa tästä huomenna.